minä kyllä hoidan tämän asian. Jumala kyllä minua käyttää nyt, kun minä olen tehnyt tämän ja tämän kärrynpyörän. Ja tiedätkö, kun minä olen rukoillut nyt näin paljon, niin Jumala mua käyttää. Tai minä olen nyt viettänyt 3 päivää paastossa ja rukouksessa. Nyt Jumala mua käyttää. Virhe. Virhe. Kaikki, mistä sinä ajattelet ja minä ajattelen, että Jumalan voima minussa ilmenee sen takia, että minä olen tehnyt jotakin, niin vie meidät väärään suuntaan. Jumala tarvitsee tyhjän astian, mitä hän voi käyttää. Jos siellä on mitään sinusta, niin hän ei voi käyttää sua sillä voimalla ja vallalla, mitä hän haluaisi käyttää. Mitä enempi siellä on sua ittees, sitä vähempi Jumala voi sua käyttää. Mitä vähempi sinussa on sinua itseäsi, sitä enemmän siellä voi olla Jumalan asioita, Jumala voi käyttää sinua. Ja tiedätkö, siksi on niin mahtava, että me voidaan epäonnistua, mokata, kaatua, rypee, että meistä karsiutuu kaikki oma voimaisuus.